heti striimi alus. Sitten kun saa bonarit, niin ne on ihan paskat. Jes! Nyt sit oikeesti sitä mammonaa päät. Nyt ne kiveskarvat ristii päät. Eikö Sarja TV offstreamis vedin tänään? Otin yhden 400x ja yhden... Paljonkohan se toinen olisi ollut vittu? Olisikohan sekin ollut 4? Joo, se oli kans joku 400x, kun se oli 2 euron panoksen. Nyt sit ne karvat ristii päät. Nyt. Hop! Ei perkele. Nyt tarvitaan semmonen 5 hitti tähän väliin. Oi. Hyvä. Tuo oli hyvä. Ois antanut 5 kirjaa, mutta ei. Jatketaan. Se on hyvä, kun sä annat retriggerit, mut sit sä et osu ollenkaan. Oho. Ei perkele, osuus nyt. Oi, 4. Noniin. Noita lisää. Oi, yes, hyvä. Perkele äijä, tää oli hyvä. Lisää vaan. Hello YouTube. Hello. Päästääks me 100x? Päästääkö 100x? Niin kunhan tää nyt helvetti on 100x ihan helposti. Lisää, ei. Ei vittu, on yhdet retriggerit. Ei vittu. Ihan jepa voitto. Ai. Ei ois asunut toi ilman retriggeria. Ei ois kyllä. 358. Siitä otettiin monttu takas kiinni. Hello YouTube. Melkein 200x. Hello.